sit sä ainakin teette. Tuolla on purjevene. Se erikoista. Mä aion varmaan ottaa 10. Varmaan huomaa sitten vaan laivalla. Ja tää on 2 päivän laivablog. Siellä oli se taikakoulu. Äiti. Me ostetaan siis noin. Ja joo. Okei, testaan näitä. Nää juoksuu tosi hyvällä. Tää on tosi hyvää. Ja sit se avain. Tai sinun potti. Me mennään nyt katsoa tätä laivan, mitä kaikkea täällä on. Sori kun mä en oo puhunut kovasti tässä, koska en oo viittinyt. Ja muutenkin on tosi kiusallista, kun tästä kävelee ihmisiä ohi. Niin sen takia mä en oo myöskään, mutta ehkä huomenna mä kuvaan ehkä vähän enemmän. Mä menen nyt nukkuun, niin jään kaikki ja huomenna jatkuu. Good morning. Kello on nyt 9 ja mä nyt tekee mun aamupesut ja kaikki sellaiset. Nyt on päivän outfit valmis, eli nämä housut. Nämä on niinku valkoiset tämmöiset. Ja sitten nämä. Tässä on tää juttu. Ja tämmönen toppi. Ja nyt mulla on vielä nuttura, mutta mä varmaan vaihdan se johonkin muuhun vielä. Nyt on valmis. Joutin nyt syömään aamupalaa. Palveilla. Tulee ihan sikana. Me ollaan edelleen siis vielä Ruotsissa täällä laissa. Ja täällä on tästä jotain 8 tuntia. Nyt me pelataan tätä jyrkää. Nyt mä oon Taxfreeissä ja me mennään kohta karkkibingoon. Okei, me pelattiin äsken sitä karkkibingoa ja mä en meinannut voittaa äsken mitään. Mä olin vika, ketä sai sen. Mulla on tosi hyvä tuuri. Okei, me tehdään nyt mun siskon kanssa semmoista, apua tää laiva heiluu just ihan sikana. Me tehdään semmoista etsintää, niinku, vähän niinku semmoista arvotusta, mikä on tämän laivan ympäri. Et jos haluatte tehdä sitä, kannattaa tehdä täällä. Okei, me selvitettiin se agenttijuttu ja me saatiin tämmöset. Et kannattaa selvittää se juttu. Ja nyt me mennään juttiin, koska joo, me selvitettiin tää. Ja sit meillä on buffet. Okei, nyt näin enemmän sitä tämmönen. Mä oon sisällä agenttijutusta ja sitten mä yritän sitten kelkkarin päälle, silleen, että siinä näkyy, että minua on menossa. Mutta mä en osaa. Niin, siellä sitten niin, nyt me maistaan. Mun sisko vaan. Nyt. Oh, hyvä. Niin. Ja Artin sain agenttijutusta. Ja Markus saa aivan aika paljon kuitenkin. Niin Markus saa ilmaiseksi. Jos olet säästää, niin agenttijutu. Mä mennään haluaa Taxfree. Jos ottaa kameraa koko ajan. Joo, ote. Mä oon näin. Tosi kiva näköisesti. Tää on oikeesti aika iso. Se yksi on vaikea, mutta kyllä on kyllä nyt pääsee läpi. No niin, koska kuitenkin me saatiin selvittää. Se vielä aika hyvä. Ei, ja laiva kikkuu ihan sikallisesti. Kikkuu ihan sikavaljon. Eli me mennään kohta varmaan Taxfreehin ostaa jotain juttuja. Vitsi, mulla menee hermottää laiva kikkuu ihan sikaa. Me oltiin siis ulkona, siellä tuli vettä. Siellä oli niin isot aallot. Me oltiin ihan sika korkealla. Sieltä tuli vettä sinne. Ja tuo oli niin kova, että siellä ei pystynyt niinku kävellä yhtään. Ja meidän yksi niistä tehtävistä oli siellä ulkona. Niin, et joo. Me vaan otettiin kuvaa silleen. Okei, nyt me lähdetään Taxfreehin. Okei, meidän buffet alkoi 10 minuuttia sitten ja me ei tajuttu sitä, joten nyt meillä on vähän kiire. Ja me mennään sinne ja sitten me mennään Taxfreehin. Okei, moikka! Oh my god, tää on niin sekaa. Siis ei meillä sittenkään ollut vielä mikään kiire. Meillä on 50 minuuttia aikaa. Niin. Mun iskalla on joku kello ja sit, no niin, nyt me mennään hakemaan se meidän kamerajalta. Koska
pitää mennä hakea se. Pystyy kuvaamaan helpommin, koska tää on ihan sika vaikeeta. Tää on niin nolo, että mä menen tonne tälleen. Hei, mä oon influensseri, kattokaa! Ei, en mä haluais tehdä tätä, mut pitää ylittää itsensä niin. Okei, tyhmyys, here we go. Hei, mä lähtee muuten mun käsilaukku. En mä voi lähteä tax free ilman mun käsilaukku, voi herran jumala. Mä oon niin tyhmä, mä en edes tiedä miksi mä kannan tätä tax freehin, koska se oli muuten nöyryttävää, että mä kuvaan täällä jotain videoita. Apua. Okei, nyt me ollaan menossa sinne tax freehin. Me ollaan nyt hississä. Ja katsotaan pystynkö mä ylittämään itteni siellä tax freeissä. Tosi kivaa, tää tax free suljeutui just kun me tultiin tänne. Mutta ei se haittaa, se aukeaa vielä uudestaan, niin meillä ei oo niin hätää tän kanssa. Mut nyt tää on Maarianhaminassa kohta. Täällä on aika paljon saaristoa. Helmi MP, et me ei päästä heti tax freehin. Tax. Siis sama mäkin odotin, että me päästään tax freehin, mutta ei me nyt sitten vissiin heti päästäkään. Mutta nyt ei taas jonnekin. Okei, koska meidän toi tax free homma ei nyt ihan onnistunut, niin nyt me mennään sinne kannelle, koska tää jää nyt hetkessä Maarianhaminassa jättää ihmiset ja niin me mennään sinne eka. Nyt. Meillä on nyt toisesta. Me pitää nyt vielä yksi ylemmässä, koska sit tuolla on toi 12 hetkonen vuot. Okei, kattokaa mitä käy, jos mä avaan tän oven. Siis tuolla tuulee niin kovaa, et apua. Hei, tuolla menee vaikka kuinka paljon noita toisia laivoja. Tuolla. Mut joo, nyt me mennään jatkaa matkaa jonnekin. Okei, Helmi mennään. Ei jumala! Helmi! Et oo tosissas! Ei jumala. Helmi! Nyt te varmaan kuulette, että tää hyrisee tälleen se sika goofy. Tämmötte, joo. Niin nyt tää jää sinne Maarianhaminalle hetkeksi. Ja otetaan Tobleron netti, mennään kattoo kun tää menee sinne. Ja sit meillä on sen jälkeen buffet. Tosi kiva, että me syödään herkkoinen buffettiin, mutta ei se haittaa. Vitsin hyrinä, voitko olla hiljempaa? Mä yritän kuvata täällä. Mitä mäkin pelasin yhdessä kohdassa. Löytin sieltä semmosen tyhmän yksisarvisjutun. Ei tommosta, mikä tossa on, vaan yhden tommosen. Niin, se oli ihan sikaarsittavaa. Okei? Ei! Me syötiin siis äsken tossa buffetissa. Nyt me ollaan pelaamassa näitä pelejä. Ja me mennään seuraavaksi tax freehin, niin seuraava video on varmaan tax free vlog. Nyt me päästään vihdoin tänne. Okei, me käytiin nyt siellä tax-freeissä. Mä ostin nämä. Mä ostin nämä pingviini nämä. Ja sit mä ostin näitä. Koska mun teki mieli noita. Mun teki mieli viilarkarkkeja, mut silloin oli vaan niitä isoja. Niin mä en halunnut ottaa niitä. Me ollaan nyt täällä ulkona. Täällä tuulee sika kovaa. Ja tiskuttaa vettä. Ei niin paljon ja silloin kun me tehtiin äsken tax-freeissä, me syötiin vähän niitä meidän herkkuja siellä meidän hytissä. Ja mä en tiedä mitä me nyt tehdään, me vaan exploraan tätä laivaa. Me vaan katsotaan
saamaan. Tää on niin hieno. Tää on tässä. Tää on niin vaikea, kun tää on laivakeikko. Tällä videolla ei ole varmaan mitään lopetusta. Mä sanon nyt, että muistakaa seuraa, että tulee lisää tällaisia videoita. Heippa!